Maaret Siromaalta onnen toivotukset Kiira Korvelle. Kolmas suomalainen vuoroon. Victoria Pavuk Drein jälkeen ei pystynyt Suomen kaksoisjohtoa uhkaamaan. Pöykiön pinnat 144,75, Drei 141,55. Tuolle tasolle päästäkseen Kiira Korven pitäisi petrata ennätystään lähes 10 pisteellä. Toivotaan ennen kaikkea onnistunutta luistelua. 5 ihan hyvää on suomalaisilta nähty, ei vielä yhtään sellaista täydellistä. Tulisiko se nyt tämän blues-kokoelman myötä? Kiira haki tuossa alkuverittelyssä aika kauan tätä alun lutsia. Toivottavasti se nyt napsahtaa tuolta eikä odotuksia tule. Kyllä. Alas tulossa pieni ylikiertyminen, mutta oli nuo kierrokset tuolla onneksi. Lyhytohjelmassahan muistamme, että se jäi kokonaan tekemään. Hyvä näin. Sieltä se tuli. Ja flippi, tulppi, yhdistelmä. Hyvä Kiira. Pirueteissa Kiira on kehittynyt aivan huimasti. Ja ritti. Kolmoisritti taistelee. Ja vielä siihen yhdistelmä, perään. eikä käynyt kädetkään jäässä tuossa. Tsemppiä on. Ja hymy herkesi. Sitä kautta nyt näyttäisi myös tulosta tulevan. Tämän hyvän blues-koreografian on laatinut Nelli Petänen Suomesta. Erittäin hyvät siirtymiset, huomasitteko käänteineen kaikkineen ja siitä aivan loistava kolmoisritti. Hyvä vauhti Kiiralla, erittäin hyvä liuku. Kolmoissalkko vei vaikeuksia. Kiira etenee nyt hyvää tahtia. Erinomaista suoritusta tekee joukkueemme Kuopus, vasta 17-vuotias Kiira Korpi. Sitä nappisuoritusta tässä nyt on odoteltu ja hyvin lähelle sitä tällä ollaan toistaiseksi päästy. Hieno juttu. Ja sitten vielä tulppi. Sekin on siellä. Hyvä Kiira. Aivan loistavaa. Hyvä Tampere. Taisin mainita Tapsa, että kun on 3 korttia, niin joku kortti pelaa. Mikään ei ole osoittautunut tässä haiksi. Kyllä tässä on ihan 3 hyvää korttia ollut, mutta se loistosuoritus on jäänyt vielä uupumaan, vaan eipä ole enää pienenpientä haparointia alussa, mutta kylläpä teki 17-vuotias Kiira Korpi sellaisen tempun elämänsä kovimpaan kilpailupaikkaan, näin sanoisin. Ainakin me innostumme täällä ja kyllä siellä on päävalmentaja Maaret Siromaa
joukkueenjohtaja Tarja Ristanen myös syystäkin iloisia. Ja voisi kuvitella, että ranskalaisyleisökin on hiukan ihmeessään, kun Suomi-ryhmä jäälle pääsi. Suomi pitää nyt komentoa, kun kuuma ryhmä on hetken kuluttua tulossa vuoroon. Koska kyllä tällä ilman muuta tuonne 3 kärkeen mennään. Mennäänkö jopa johtoon asti? Nyt tässä on myös tuo olympiapaikka jännityksessä, koska periaatteessa tämän kisan 2 parasta suomalaista matkaa Torinoon ovat ne, joita Suomen taitoluisteluliitto esittää. Ja se on totta, kyllä. Mutta näin on kriteerit annettu ja nyt me iloitsemme Kiiran nappisuorituksesta tänään. Maaret Siromaa, Susanna Haarala, valmentajatiimi on onnistunut yhdessä Kiiran kanssa. Ja vielä mainitsen Nelli Petäsen koreograafina, joka on tehnyt loistavaa työtä tässä Kiiran kanssa jo muutaman vuoden. Koko tiimi Suomesta. Ja täällä myös muissa tehtävissä paljon suomalaisia ja meidän huippufänimme, kirjailija Leena Lehtolainen, Kaisa Viitanen, kaikki mainitaan tässä tapauksessa. Hyvä tiimi ja ihanaa, että Kiiralla oli tänään tällainen päivä. Kyllä. Paitsi nämä henkilökohtaiset sijoitukset ja jo mainitut olympiapaikatkin, 25. päivä tammikuutahan olympiakomitea nimeää sitten Torinoon lähtevän urheilijat toisen ryhmän. Osa on jo nimetty. Niin tässä on myös tuo ensi vuoden EM-kisajännitys. Me tarvitsemme siis 2 luistelijaa sellaisille sijoille, että sielukujen summa on 13 tai vähemmän. Eli 6 ja 7 se pitäisi olla. Se vaatii sen, että hiukan ohitellaan kuuman ryhmän luistelijoita, mutta kyllä siihen mahdollisuudet tulee. Kiira tarvitsee siis ennätyksensä. Hän tarvitsee yli 97 pistettä mennäkseen suomalaisporukasta ykköseksi ja tehdäkseen oman ennätyksensä, joka tähän mennessä on vasta 130,63. Ilme on iloinen ja jännittynyt ja sieltä tulee elementtpisteitä 51 ja osa-aluepisteistäkin näytetään 6, eli Kiira Korpi tekee sellaisen tempun, että hän on tämän kisan paras suomalainen ja menee tässä vaiheessa kilpailun johtoon, eli on vähintään 7. ja katsokaa reaktioita, ne ovat kyllä täysin ansaitut. Siinä ei valmentaja Maaret Siromaa meinaa takkinsa sisällä pysyä, eikä tarvitsekaan. Kyllä tämä on juhlan paikka, voi kuvitella kuinka paljon töitä on tehty, vaikka ikää on vasta Kiiralla 17 vuotta. Ja kohta ruutuun tulee sellainen lista, jota kelpaa kyllä ihan ylpeänä katsella. Juuri nyt on mukava olla suomalainen täällä Lyonin Palais de Sportissa. Kuuma ryhmä on tulossa, 6 luistelijaa jäljellä, mutta